Olen KHT-tilintarkastaja Niilo Suni. Morientes. Ja tuo KHT ei suinkaan tarkoita komea hoikka tummaa. Olen suuren kansainvälisen tilitoimiston palveluksessa. Ja työhöni kuuluu paljon muutakin kuin tätä raadollista numeroiden pyörittelyä, kuten asiakkaiden tapaaminen ja raportointi. Myös matkapäiviä kertyy ja matkustan lähinnä Pohjolassa ja Baltian alueella myös. No, meitä tilintarkastajia tietysti pyritään pitämään hauravakavina tosikkoina. Työhön tietysti kuuluu paljon äärimmäistä tarkkuutta ja luottamusta, niin ei kai siitä tarvitse nyt kauhean tylsää tehdä. En vitsaile, kun sanon, että olen Suomen hauskin tilintarkastaja. Tai no, jos reilusti sanotaan, niin koko Pohjoismaiden hauskin tilintarkastaja. Nimittäin tuloksesta on aina kiva kertoa hymy huulilla, eikä tappio siitä mihinkään pienene, vaikka kuinka murjottaisi. No, yksi asia minut vetää kyllä kovin vakavaksi. Yhteydenpito omaan perheeseen tuolta ulkomaan työmatkoilta on rajoitettu kovin minimiin, koska puhelu- ja dataroaming hinnat ovat niin kovin korkeat.